Ja voitte kuvitella, että kun tuommoinen tilanne on, niin siinä epätoivokin valtaa äidin sydäntä. Niin siinä minä taistelin sisimmässäni ja kyselin taivaan isältä, että onkohan sinusta nyt sitten mihinkään. Autatko sinä tässä tilanteessa? Ja tämä laulu alkoi silloin tulla sisimpään. Se aivan niin kuin vyöryi. Auringon säteet tulivat ulkoisesti ja laulu sisäisesti. Ja tämä laulu on aina merkinnyt paljon toivoa antavaa ja lohduttavaa. Päivä vain ja hetki kerrallaan. Päivä vain ja hetki kerrallansa, siitä lohdutuksen aina saan. Mitä päivä tuokin tullessansa, Isä hoitaa lasta armollaan. Kädessään hän joka päivä kantaa, tietää kaiken mitä tarvitsen. Päivän kuormat levon hetket antaa, murhe niin kuin levon seesteisen. Joka hetki hän on lähelläni, joka aamu antaa armonsa. Herran huomaan uskon elämäni, hän suo voimansa ja neuvonsa. Surut huolet eivät liikaa paina, nehän ottaa itse kantakseen. Niin kuin päiväs, niin on voimas aina, tähän